Nyt mietitään tarkkaan, miten edetään ja kenelle kerrotaan. No ainakin Hannalle. Ei, mä en halua, että ihmiset muuttaa suhtautumistaan meihin. Miksei ne saisi muuttaa suhtautumistaan meihin? Muutetaan me itsekin suhtautumista itteemme. Nyt sä oot kultapähkinäpäin naivi. Enemmähän se salailu haittaa, kun et oltais rehellisiä. No, please, pidetään nyt ainakin aluksi matalaa profiilia. Maasturissa. Vaatteita mä ainakin ostan, sitä sä et voi estää. Jos tää paljastuu, niin meidän kotiovella on jonossa ihmisiä pyytämässä kuka mitäkin. Okei.